Pakolan Mervi täällä, moi. Mä haluaisin kertoa nyt vähän hevosen ongelmakäytöksen syistä mun oman kokemuksen perusteella. Semmosia tärkeimpiä syitä on mun mielestä kolme, ehkä neljänneksi voisi laskea myös ruokinnan, joka voi aiheuttaa joko sen kautta, että hevonen sairastuu sitä ruokinnasta, tai sen kautta, että se saa ylettömästi energiaa sitä ruokinnasta, niin jonkun asteisia ongelmia. Yksi semmoinen perusasia on hevosen lajityypillinen käytös, eli että hevonen pääsee toteuttamaan sille tärkeitä käyttäytymistarpeita. Jos ei se pääse niitä toteuttamaan, niin se aiheuttaa yksilöllisen määrän stressiä, eli toiselle yksilölle enemmän, toiselle vähemmän. Ja joku toinen voi sietää enemmän jonkun käyttäytymistarpeiden puutetta tai vähyyttä, ja joku toinen taas ei. Eli semmoiset perusasiat, olosuhteet hevosen elämässä, kuten riittävästi liikuntaa, seuraa, syömiskäyttäytymisen toteuttamista ja niin edelleen. Eli riittävän paljon pureskeluaikaa vuorokauden aikana, riittävän usein heinää, tarpeeksi iso tarha, jossa tulisi jonkun verran liikuttua, mielellään jonkunlaista aktivointia, jos ei muuten liiku, ja sitten sitä hevosseuraa. Niin siinä on muutamia jo. Sitten toki riittävästi unta, johon taas vaikuttaa se, että minkälainen paikka hevosella on nukkua. Eli uusimpien tutkimusten mukaanhan hevoset nukkuu enemmän maaten, jos niillä on pehmeä semmoinen kuivikepeti tarjolla. Eli kaiken näköisiä tällaisia asioita siellä hevosen elämässä pitäisi olla ihan perustassa, jotta vältetään ongelmakäytöstä. Ja jos semmoista ongelmakäytöstä ei tullut, niin sitten saataisiin korjattua se ongelmakäytös. Ja mun mielestä sellaista ongelmakäytöstä, joka on tullut olosuhteista, niin on vähän turhaa korjata sitten esim. Kouluttamalla, jos sen saisi korjattua muuttamalla niitä olosuhteita. Koska jos se on tullut niiden olosuhteiden puutoksien vuoksi, niin silloin siellä on todennäköisesti jonkun asteista stressiä aiheesta, jolloin se stressi poistuu sillä, että niitä olosuhteita muutetaan. Toki kannattaa muistaa se, että täydellisyyteen on hirveän vaikea päästä. Ja esimerkiksi jos miettii, että hevosen pureskelun tarve on noin 13 tuntia vuorokaudessa, ja sitten se, että millä se saadaan sitten taas pysymään sopivassa lihavuuskunnossa, niin se voi olla sitten vähemmän kuin se 13 tuntia, että mitä sen tarvitsisi pureskella sitä heinää. Toki voi täydentää ruokintaa esimerkiksi oksilla tai jollain muulla, mitä se saa pureskella, tai hidastaa ruokintaa heinäverkoilla tai heinätyynyillä tai muuta, että sitten sellaisia ratkaisuja toki on. Mutta se, että nykyään on paljon tutkimuksia ja on paljon asioita, mitä olisi hyvä tehdä, mutta ainahan ei kannata ajatellakaan, että kaikki pitää olla täydellistä, vaan hyvät kompromissit myös on hyviä. Ja jos hevonen vaikuttaa, että se voi hyvin, niin todennäköisesti se voi hyvin. Että kaiken ei tarvitse olla täydellistä. Mutta jos ei se voi hyvin, niin sitten pitää miettiä, että missä on vika. Okei, ehkä siinä lyhyesti lajityypillisestä käytöksestä ja käyttäytymistarpeista. Siihen liittyy toki monta muutakin asiaa. Sitten toinen tärkeä asia on kivun tunnistaminen ja hoitaminen. Se on mun mielestä edelleen liian huonosti tunnistettua. Ja tieto lisääntyy aiheesta koko ajan, myös siitä hoitamisesta. Se hoitaminenkaan ei ole aina yksinkertaista. Kuntoutuminen on harvoin yksinkertaista. Harvoin tapahtuu nousujohteisesti jatkuvasti. Eli se vaatii kärsivällisyyttä. Koko hevosen pitäminen, omistaminen, hevosharrastaminen vaatii kärsivällisyyttä. Erityisesti kun hevonen on kipeä, se vaatii kärsivällisyyttä. Se on harvoin kenenkään syy, se ei ole sun syy, se ei ole tallinpitäjän syy, joskus vaan käy niin. Toki me voidaan vaikuttaa asioihin, esimerkiksi niillä
käyttäytymistarpeiden toteuttamisella. Tai jos me tiedetään, että hevosella on vaikka allergioita, niin ei syötetä niitä ruokia, mistä se sairastuu. Olen siis kuullut, että niinkin tehdään jossakin, että ei uskota, että allergioita on olemassa ja sitten syötetään niitä hevosella jo todettuja allergeeneja sisältäviä rehuja, niin se on mun mielestä todella erikoista, että niin vielä niin kuin tehdään. Eli siis joo, ehkä nyt joskus voidaan sitten aiheuttaakin, mutta itse uskon siihen, että ihminen toimii parhaalla tavalla sillä tiedolla, mikä hänellä tällä hetkellä on, ja sitten kun oppii lisää, niin toimii sitten paremmin. Ja että kaikkeen ei voida vaikuttaa, vaikka kuinka tarkkaan ja hyvin pyrkii hevosia hoitamaan, niin ikävä kyllä ne ei ole aina terveitä. Ja sitten se taas semmoinen syyllisten etsintä on aika ikävää, koska kaikki varmasti tekee parhaansa sillä tiedolla, mikä sillä hetkellä on. Mutta mä toivoisin, että kivun tunnistamista opeteltaisiin enemmän, koska siis tuntuu, että osa ihmistä ajattelee, että kyllähän mä nyt kipua tunnistan, niin ne ajattelee ehkä sitten sellaista kipua, niin kuin vaikka joku ähkykipu tai kaviokuumekipu tai muuta sellaista, joka on semmoista akuuttia, nopeasti tulevaa ja jonka yleensä huomaa. Nämäkin olisi parempi, jos ne huomaisi mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, koska silloin on enemmän tehtävissä. Mutta on olemassa paljon sellaista kipua, joka tulee pikkuhiljaa, joka ei välttämättä näy kuin käytöksessä, ei välttämättä muutu joku lannanlaatu tai ei ole välttämättä ontumaa tai ei välttämättä ole selkeää ontumaa tai muuta sellaista. Ja sitä sellaista kipua on todella paljon. Ja jos miettii vaikka meitä ihmisiä, niin kyllähän meilläkin on kaiken näköistä kipua näin iän myötä varsinkin. Harva meistä on kivuton. Mä oon tällä hetkellä kivuton, mikä on kauhean kiva. Mutta kyllä mulla välillä selkä tulee kipeäksi, lihakset tulee välillä kipeäksi, pää on välillä kipeä ja sellaista. Mä pystyn silloin tekemään asioita. Mä yleensä otan silloin Pemeriä, joka helpottaa. Ja saatan käydä hierojalla, joka helpottaa. Mä oon just eilen käynyt Brain Relief-hoidossa, mikä tuntui tosi mukavalta, rentoutti ihanasti ja nyt on tosi kivuton, mukava, rento olo. Elikkä hevonen ei pysty sanomaan, että mua nyt sattuu. Hevonen kertoo käytöksellään. Se pyytää sitä apua sillä käytöksellään. Se puhuu meille sillä käytöksellään. Ja jos me vaan ollaan silleen, että no se nyt on vaan tollanen ja no onpas se nyt on vähän outo tänään tai niin kuin olankohautuksella mennään vaan ohi siitä, mitä se hevonen yrittää kertoa, niin meille jää valtavan paljon huomaamatta siitä hevosen kommunikaatiosta, siitä, mitä se yrittää meille sanoa. Ja mä itse pidän hirvittävän tärkeänä sitä, että kuunnellaan, mitä asiaa sillä hevosella oikeasti on. Koska mä olen oppinut vuosien varrella sen, että niillä on paljon asiaa. Ja me voidaan myöskin kommunikoida sen hevosen kanssa niin, että sen hevosen on helppo ymmärtää, mitä asiaa meillä taas on. Mutta musta se on kaksisuuntainen tie. Pitää kommunikoida molempiin suuntiin. Ja kuunnella, mitä asiaa hevosella on. Mikä ei tarkoita sitä, että hevonen saa kohdella mua huonosti. Että mä olisin jotenkin rajaton ja mua saisi vaikka potkia ja purra ja kohdella huonosti, kävellä mun yli tai muuta. Vaan siitä tullaan siihen kolmanteen kohtaan. Eli ongelmakäytöksen välttämiseen ja ongelmakäytöksen poistamiseen sitten koulutuksen keinoin. Eli kakkoskohta oli kivun tunnistaminen ja hoito mahdollisimman pian. Ja kolmas kohta on sitten hevosen oppimisen ymmärtäminen, miten hevonen oppii. Jotta me ei vahingossa kouluteta hevoselle jotakin käytöstä, mitä me ei haluta sen tekevän, ja vahingossa vahvisteta sitä, motivoida sitä tekemään sitä käytöstä lisää, sitten me turhaudutaan, ihmetellään, miksi tämä tekee tätä. Ja ollaankin vahingossa itse tehty se käytös sinne. Tätä tapahtuu todella paljon. Eli kun ymmärtää, miten hevonen oppii, miten se motivoituu, miten mä saan opetettua sille asioita, niin sitä arjesta voi tehdä todella, todella paljon helpompaa. Ja se on siis uskomaton, miten paljon siihen voidaan vaikuttaa.
Eli siitä arjesta hevosen kanssa voidaan tehdä hyvin paljon turvallisempaa ja helpompaa. Mä en sano, että täysin turvallista, koska me toimitaan eläimen kanssa, joka on vieläpä saaliseläin. Eli täysin turvallista tekemistä ei sinänsä olekaan. Jotakin voi joskus kyllä sattua, mutta turvallisuuteen voi valtavasti vaikuttaa sillä koulutuksella. Ja sillä, että minkälaisessa mielentilassa se hevonen toimii meidän kanssa. Ja jos se on haastavassa mielentilassa, esimerkiksi pelkää tai jännittää, niin mitä sitten tehdään? Tai että se on aggressiivinen, minkä taustalla mun kokemuksen mukaan on äärimmäisen usein kipu. Niin mitä silloin tehdään? Kun sen vie silloin klinikalle, löydetään kivun syy, hoidetaan se, aggressiivisuus poistuu, jos se syy on se kipu. Ja että miten sitä on käsitelty, koulutettu, onko sille opetettu, että ihmistä ei saa vahingoittaa. Ja mieluiten silloin, kun se ei ole kipeä, jos alkaa kipeänä kouluttaa, niin voi olla aika vaikeet. Toki myöskin silloin useimmat asiat on semmoisia, mitä kannattaa kouluttaa. Esimerkiksi lastauskoulutus yleensä, jos ei se ole sellainen vaiva sillä hevosella, että se saattaisi siinä lastauskoulutuksessa jotenkin pahentua. Esimerkiksi, että se ontuisi vaikkapa sillä tavalla, että sitä ei voi lastauskouluttaa. Niin, että tietysti järjellä ajatellen nämäkin. Purre tuli mulle kaveriksi. Yllättäen. Eikö ollut kiva? Haluan mennä ikkunalle. Kouluttamalla voi tehdä hirvittävän paljon hyvää. Kouluttamalla voi tehdä myös pahaa. Ja erilaisia koulutuskeinoja on paljon. Mäkin olen opetellut niistä useita, koska olen halunnut kokeilla, mikä olisi semmoinen mulle sopiva. Haluatko se nyt kuitenkin tulla? Haluan mä sittenkin. Ja mä toivoisin, että ihmiset opettelis siis näitä kaikkia asioita. Nämä on mun mielestä äärimmäisen tärkeitä. Ja me saadaan ihan hirveästi lisättyä hevosen hyvinvointia näillä asioilla, kun tiedetään, mitä tehdään. Ja kipua lukuun ottamatta asiat on yleensä helppoja. Kipuasiat on vaikeita. Ne on meille henkisesti vaikeita, ne on välillä vaikeita löytää, missä se syy on, ja välillä vaikeita hoitaa. Joskus käy tuuri, että ne on helpompia. Arvostu pure alus nyt pääroolin. Mutta kouluttaminen, jos hevonen on terve, niin kouluttaminen on oikeasti aika helppoa, kun sulla on järkevä, hyvä systeemi ja sä johdonmukaisesti toteutat sitä. Jos sä et tee niitä asioita, niin eihän se asia silloin edisty. Ja jos et sä pidä huolta joka kerta, kun sä hevosen kanssa toimit, niin niistä tietyistä asioista, niin ei ne siellä pysy. Tämä on siis syy, miksi esim. Meillä, kun mä pidän noilla omilla hevosilla ohjattuja tunteja, niin me aloitetaan maasta käsin, koska mä haluan, että kaikki käsittelee niitä hevosia samalla tavalla, että sinne ei kukaan vahingossa ala sitten opettaa mitään ongelmallista käytöstä, vaan kaikki vahvistaa sitä hyvää käytöstä. Ja osaavat myös toimia, jos tulisi joku ongelmatilanne vaikkapa maasta käsin niiden kanssa. Mä tiedän sen, että mikään hevonen ei pysy ikuisesti hyväkäytöksisenä, jos se ihminen, joka sen kanssa tekee, ei tiedä, mitä tekee. Eli meillä kun käy täällä myös tietysti hevosia koulutuksessa ja kuntoutuksessa, ja me päästään hyvään alkuun vaikka hyvän käytöksen kanssa, ja saadaan vaikkapa korjattua se kokonaan niin, että meidän kanssa onnistuu, niin se aina vaatii myös sen, että ihminen jatkaa työtä kotona, vahvistaa edelleen hyvää käytöstä. Jos ihminen epähuomiossa alkaa kotona vahvistaa huonoa käytöstä, niin kyllähän se työ jossain kohtaa valuu sitten hukkaan siitä hyvän käytöksen vahvistamisesta, koska se huono käytös alkaa siellä vahvistua. Joten hevosen hyvän käytöksen ylläpitäminen vaatii aina tietoa ja taitoa meiltä. Ja se, että jollakin ihmisellä aina vaan on semmoisia hyväkäytöksisiä hevosia, miten sille aina sattuu semmoisia, ja sitten jollekin sattuu huonokäytöksisiä hevosia ja niin edelleen, niin siihen voi olla syy. Siihen voi olla se syy, että siellä voi olla kipua niillä joillain hevosilla, jos ne käyttäytyy huonosti. Siinä voi olla se syy, että se ihminen osaa käsitellä hevosia sillä tavalla, että se vahvistaa hyvää käytöstä. Ja siksi mä hirveästi
suosittelisinkin, että opetelkaa taitaviksi hevosen käsittelijöiksi ja hoitajiksi, eli niin, että te tunnistatte sen kivun jo silloin, kun siellä on pieniä oireita. Erään eläinlääkärin kanssa, kun vasta juttelin, niin hän sanoi, että yleensä hän siis näkee niitä hevosia siinä tilanteessa, kun ne on niin kuin tosi kipeitä ja oikeasti kipeitä. Ja että sitten kun niillä on oikeasti kipukäytöstä. Ja mä vaan niin kuin mietin siinä just, että miten puutteellista on siis kivun tunnistaminen, jos ne viedään enimmäkseen klinikalle vasta siinä tilanteessa, että ne on jo todella kipeitä. Koska itse on taas siinä tilanteessa, että mä yleensä etsin ongelmien syytä siinä vaiheessa, kun se kipukäytös on suhteellisen lievää, sitä ei ole välttämättä tunnistettu tai sitä on ehkä epäilty. Ja mä olen yleensä siinä vaiheessa auttamassa. Ja ne ei ole mitenkään selviä tilanteita. No sitten yllättäen kuitenkin klinikalla niitä kivun syitä löytyy ja hyvin usein päästään myös hoitamaan niitä, jolloin nähdään se muutos, mikä siinä hevossa tapahtuu, kun se ei olekaan enää kipeä. Ja se on opettanut mulle hirvittävän paljon kipukäytöksestä, koska mä oon päässyt näkemään niin monta tarinaa siitä, kun hevonen on kertonut kivusta ja sitten kun hevonen ei ole ollut enää kipeä, miltä se silloin näyttää, miten se silloin toimii. Koulutus, hevosen käsittelytaidot on tärkeitä aina. Vaikka mä nykyisin puhun paljon kipukäytöksestä, mulla on koko ajan päivittäin käytössä ne hevosen käsittely- ja koulutustaidot. Eli ne on iso osa sitä tekemistä edelleen. Eli näitä pidän siis tärkeimpinä, näitä kolmea kohtaa, hevosen lajityypillisten käyttäytymistarpeiden toteuttamista, eli hevosen olosuhteita. Ne on sille luontaiset, sille niin kuin sopivat. Sitten kivun tunnistamista ja hoitamista ja sitten sitä tietoa, että osaa ymmärtää hevosen oppimista ja osaa kouluttaa hevosta. Ja tähän ehkä neljänneksi voisi laskea sen ruokinnan ihan omanaan, eli riittävästi korsirehua ja riittävästi pureskeluaikaa, tarpeeksi hyvää heinää, sille hevoselle yksilöllisesti sopivaa heinää. Meillä esimerkiksi on 3 eri heinää, että voidaan vähän valita. Ja sitten se, että jos hevosella on vaikka allergioita, niin ne huomattaisiin ja sitten syötettäisiin sen mukaan, että se hevonen ei syö sellaista ruokaa, joka sitä sairastuttaa. Ja sitten vielä se energian saanti, että se olisi sopiva, että hevonen ei olisi liian laiha, ei liian lihava, ja että se ei saisi sellaista niin kuin liikaa energiaa, joka sitten voisi tuoda myöskin haasteita sitten siinä sen hevosen kanssa tekemisessä. Mielestäni ainakin runsas määrä kauraa tuntuu tekevän sellaista, että sitten voi olla vähän hankalaa myös kouluttaa, ja sen kanssa ehkä kannattaa olla varovainen. Itse en syötä meillä yhdellekään hevoselle kauraa. Meillä syödään vähän semmoista hevosen luontaisempaa rehua sillä tavalla, että se on monesti heinäpellettipohjaista. Toki yksityishevoset ja asiakashevoset syö sitä, mitä omistaja sanoo. Minä saatan antaa siihen sitten vinkkejä, miten itse ehkä muuttaisin sitä, jos vaikuttaa siltä, että siitä voisi olla hyötyä. Mutta tämmöiset asiat on ne, mitä mä pidän tärkeinä. Meillähän on verkkokursseja aiheista, kivun tunnistaminen ja myöskin vähän siihen kuntoutukseen, eli siihen hoitamiseen liittyenkin, ja sitten hevosen kouluttamiseen liittyen. Ja just nyt tällä videontekohetkellä, ehkä saatat kuulla tämän myöhemminkin, mutta just nyt videontekohetkellä on alennuksessa maastakäsittelyn ykköskurssi, mikä on ihan perus kurssi siihen käytöksen opettamiseen, millä opetat hevosen toimimaan talutuksessa hyvin, yksinkertaisesti ja helposti, ei ole vaikeeta, ja silti mä näen edelleen sitä, että taluttaminen on sellaista, että se hevonen menee painetta vasten ja ihminen vähän roikkuu siellä perässä ja hevonen voi olla jännittynyt tai stressaantunut siinä tilanteessa tai kiireinen ihan vain tai sitten se koittaa mennä syömään kesken taluttamisen tai jotain muuta. Ja tai että hevonen ei osaa seistä rauhassa paikallaan, joka sekin on hirvittävän helppo kouluttaa. Ja meillä on siitä ihan ilmaiskurssi olemassa myöskin verkossa, jos haluaa ensin tutustua siihen, millä tavalla mä opetan. Mutta nämä on semmoiset peruskurssit, mitä mä suosittelen maastakäsittelyssä. Jos talutus onnistuu hyvin, niin sitten
Kakkoskurssilla oppii sitten vähän haastavampia harjoituksia, juoksuttamisen, miten hevoselle opetetaan juoksuttaminen, miten se onnistuu ongelmitta. Ja sitten siellä opetellaan pääntaivutusta, takaosan väistöä, vähän semmoisia siis jumppaliikkeitä, mitä voi myöskin hyödyntää hevosen rentouttamisessa. Ja itse käytän juurikin paljon siinä myös siihen jumppaamiseen ja rentouttamiseen, ihmiseen keskittymiseen. Ja sitten siellä on siedätysharjoituksia, mitkä on myös erittäin olennainen osa hevosen arkea sillä tavalla, että jos haluaa hevosta rennon ja rohkean, niin ne pitäisi osata. En tiedä, kuuluuko purren kehrä, jos sinne, mutta just